Missä lastenhoitaja on? No niin, tule tänne kullannukkiseni. Istu siihen. Ja nyt on sinun vuorosi, kultasena. Siinä on sinulle hyvä paikka. Seuraava kullannukku. Hienosti. Tule tänne. Noin. Kohta menemme kävelylle. Hei, miksi sinä et ole vielä valmis kävelylle? Kenen lapsi tämä on? Hei, minä olen Anna ja tässä on Emma. Hei Anna, miksi et ole vielä pukenut Emmaa kävelyä varten? No kun minä en millään osaa valita oikeita vaatteita Emmalle. Olisiko tämä hyvä? Tai sitten tämä? Vai entä tämä olisi ehkä parempi kuitenkin? Vaiko tämä? Ei siitä huoleen, minä autan. Herra jestas, mikä sotku! Meidän pitää ensin saada tämä kaikki järjestykseen. Loistava idea, Iida! Aloitetaan heti. Tässä on hattu. Laitetaan se tähän. Tässä on vielä toinen hattu. Laitetaan se samaan paikkaan. Ja tässä on vielä lisää hattuja. Hei, minä löysin sukan. Anna, löydä sille pari. Löytyi! Anna! Jotta vaatteet eivät hukkuisi, ne voidaan joko laittaa kaappiin tai ripustaa henkareille. Vai niin? No laitetaan nämä hatut sitten tänne. Ja sukat mahtuvat tänne. Otan henkarin ja ripustan hupparin henkariin. Näin. Seuraavaksi ripustan violetin hupparin henkarille. Ja vielä kolmas huppari. Noin. Sukkahousut. Viikataan ne. Hyvä. Sukkahousujen paikka on sukkien vieressä. Tässä on teepaitoja, Anna. Auta minua laittamaan ne kaappiin. Selvä, Iida. Kiitos. Minä ripustin teepaidatkin henkareille. No niin. Viikataan. 1, 2, 3. Seuraava. Viikataan. Nämä mahtuvat tähän. Olemme melkein valmiita. Enää housut on jäljellä. Life is better in pink. Elämä on parempaa vaaleanpunaisessa. Hyvä. Housut menivät tänne. Hienoa, Anna. Nyt vaatteet ovat järjestyksessä. Voimme valita Emmalle vaatteet kävelyä varten. Kiitos, Iida. Emma, pukeudutaan. Emma, eikö nämä olekin kivat vihreät housut? Joo, vihreä. Hyvä, Emma. Sinulla on hyvä maku. No niin, puetaan yksi lahje ja toinen lahje. Hyvä. Emma, mitkä sukat valitset? Nämä vai nämä? Haluan nämä. Selvä. Hyvä, Emma. Valitsit ihan itse sukat. Ja toinen sukka. Hyvä. Valitsin itse sukat. Minä haluan kävelylle. Emma, odota. Meidän pitää ensin pukea paita päälle.
aloitetaan teepaidasta. Otetaan se henkarista ja puetaan. Hyvä! Teepaidassa on sinisiä tähtäsiä. Noin, hyvä. Seuraavaksi valitaan takki. Minkä valitset, Emma Kulta? Haluan vihreän! Hyvä valinta! Avataan vetoketju. Otetaan henkari pois. Ja toinen hiha. Ja suljetaan tämä ihana kirkas vetoketju. Noin. Anna, mites täältä puuttuu? Ethän unohda kenkiä. Täältä tullaan. Puetaan kengät. Yksi ja kaksi. Totta. Emma, saat valita nyt hatunkin itse. Hyvä valinta. Pupujen kanssa, eikö niin? Laitetaan muut hatut takaisin paikoilleen. Täydellistä. Vihdoinkin olette valmiita lähtemään kävelylle. Olkaahan. Tule, mennään yhdessä ulos kävelylle. Olemme valmiita. Veturi lähtee liikkeelle. Tuut, tuut. Tulkaa. No niin, tytöt. Tjuk, tjuk. Veturi lähtee matkaan. Onko sinustakin kivaa olla kävelyllä ulkona? Tykkääthän videosta, seuraathan kanavaani ja katso mitä teemme seuraavassa videossa. Nähdään kohta, hei hei! Thank you.